Siis moro moro ihmiset ja tervetuloa Minecraft Let's Play saa kakkoseen. Menoksi. Me jäätiin viimeksi Villageen. Teemme viimeksi Villageen. Villageen. Voitais tehdä itsemme ruokaa. Ollaan nyt tässä vähän asut. Villagerin kanssa kommunissa asutaan. Joo, mä varastin sun kämpän, so what? Ja kyllä tässä jaksossa me voitais etsiä meille... Voitais etsiä... Kamat, lähtöhän mainaa. Katsoo niinku menoa täällä. Katsoa menoa. Itse asiassa, nyt kun mä mietin, niin täällä on ne... Täällä on... Näitä. Varasta, niin... Varastetaan näiltä... Noita... Mikä tää on? Wheat. Mikä tää on suomeksi? Kaure. On vehnäkaura ihan sama, jotain se on. Pöllitään. Oi, me voidaan priidaa noita lampaita esimerkiksi ja... Ei, tää on hyvä. Räh sullekin. Morra Bride, kuis horreissa. Tässä on... Mikä tää Golemin nimi? Tää voisi olla vaikka Pekka. Pekka, moro Pekka. Kuis horreissa, kiitos taas työstä, kyllä, kiitos Pekka. My guy. Ihana Pekka. Ei joo. Tää... Ja niinku pussaskono. Onks noin vaimoja niinku... Sulhanen. What? Pikkupusutteluja sinne tänne. Ei oo. Sullekin. Tai teillekin siis. Elikkä siis. Ihan ekana me voitais... Minkä mä... Tuolla on lisää. Täällä on Jussi. Moro Jussi, äijää. Se haluaa... Jussi, sulla on kallit. Jussi. Mitä ihmettä. Jussilla on tosi kauheita hintoja. Niin, no. Tän episodin episodi voisi olla se, että me koitetaan etsiä sen... Koitetaan etsiä luolasta ja sit mainitaan siellä jonkin verran. Tarvitaan kyllä tortseja ja... Voitais pistää tänne toi crafting table. So. Älkää välittäkö tästä sisusta. Sitä on nyt alku. Bed. Happy leib. On. Tem. Tuolla sataa. Ulkona sataa vähän. Hei, sullekin äijä. Onks tää suojassa mun kanssa? Täältä vähän tollasta. Tän 30 aika pelata peli. Se on tosta. Noniin. Mennäänkö meinana? Siis crafting table sitä. Pistä se tähän, noin. Sitten me tarvitaan stickiä. Noin. Sitten löytyy.
sillä ei. Sitten no, lähdetäänpä mainaan. Ekana tarkastetaan tämä. Koska me viimeksi tarkastettiin. Täällä on uulala. Nami. Mä oon tuossa sekasin, kun mä näin samanlaista taloa. Ei. Mä tarkistaa tätä isota. Täpä tsekkaa tääkin nopeasti. Lähetään minnekään. Me ollaan kai katsoa. Voisi kyllä oikeesti varastaa tän. Okei, mä tehdään omaa taloa. Tää on kyllä ihana. Tää on kyllä ihana silleen. Tää on niin cozy. Tää on joku chillimusiikkia tälleen. Okei. Nyt pitää luolasta edetään kiveä tai jotain. Katsokaa ihana perhe. Perhe vaan. Joo, edetään joku luolasta, missä me voidaan voitaisiin vähän resursseja. Se tuntuu, kun mä jatkan tänne päin, niin ei kattokaa. Ärni. Tästä lähtee meidän aina seikkailu Ironin kanssa. Iron on aina hyvä. Shit. No. Lähtiin. Creeper. Oh man. Oh no, it's Creeper again. Sinne meni. Häiritsee meitä. No. Vähän koalia tästä. Zombiliini. Sillä on asiaa. Kat. Me saadaan full armor aika nopeasti. Mitä olis? Olisiko Diamondia tässä ekas jaksossa? Ekas jaksossa siis me. Sun kui saakeli. Okei. Mä oikeesti pro PvP, että mä näytän teille, kattokaa. Next Metal Stray. Ai. Jää. Sit oli zombi. Ja muu. Kulta on aina hyvä olla, jos menee Netheriin, niin sieltä voi... Tietää. Tää palaa kotiin. Ei hitsi. Mä ottaa mun kodikoordinaat. Ironia aina kyllä. Sitten jo. Sitä ei oo ainakaan sitä kuultaa on aina.
se maa. Ui vitsi. Ui vitsi, mitä nää on? Mä en oo pelli. Mä en pelli. Mä en oo mikään. Oh shit. Noin. Noobi zombi. Kerro katso. Alkaa niistä niinku tyypeistä tuntuu, jotka menee niinku keivaa. Menee niitä pikkukoloja. Onks tää se Altra? Okei, okay. Palaa takaisin. Joo. Palaa takaisin. Mage. Oh no, it's here again. Tonight, mine to tonight, baby tonight. Reapers are here. Mä muistin jotenkin sen biisin. No miten se meni? Sitten oli se toinenkin biisi, jota mä oon varma. No voidaan me ottaa Redstone. Kyllä me voidaan... Ui saakeli, lopu! Ui. Noniin. Sekin Jonne. Sinne jää. Mun mainaushetkiä tuli häiritsemään. Toi rimmas. Toi varmaan tarvi. Helppi katsoa. Se on ihan hyvä niinku, tiedättekö, rautaa hommaa niinku silleen tarpeeksi, ettei tarvitse sit tulla etsimään niin sanotusti. Takaisin etsimään alas rauta. Sitten tätä lapislaatsulikin on. Tässä vielä. Katsokaa kun joku creeper takaa ja boom räjähtää tappaa. Se olisi koomista niin sanotusti. Hyvin koomista olisi se. Otetaan redstone. Kastinkin. Sorry. Mulla oikeesti kysytty. Mä en ois ottanut noita. Ai vitsi. Se on huomannut. Reaper. Olisiko se? Hei, mä nyt Mineshaft. Mineshafti kai löydät. Hei. Mitä ihmet? Tämähän oli hyvä. Chill. Mitäkö? Ui vitsi. Say less. Musta tuntuu, että mä oikeesti kun diamonds. Oh shit.
Täällä on spawner. Se on. Ui. Chat, kattokaa, me löydettiin Diamondi. What? Say less. Diamond! Diamond! Sekin on. Diamond. Oh, please, anna paljon. Nice! Saa pikki! What? Damn. Diamond. Okei, siis. Löytäisikö enemmän? Otetaan vähän se rautaisin. Takas ylös. Se. Ui saakeli. Nää miekäs loppu. Nää. Mennään ylös. Me ollaan saatu armoret tehty, niin sitten me voidaan palata tänne. Voidaan palaa tänne, kun ollaan saatu tuota armoret. Voidaan mennä. Okei, ehkä ei. Alla. Täältä nyt. Seuraava. Eikö se ole niinku silleen, että seuraa niin sanotusti valoa? Eiks Jeesuskin vai? Siis en tiedä. Jos olet seurannut Pohjan tähteen, että löysi takaisin. Löysi sen luo. Mennäänkö meinata niin? Takaisin kotiin. Shit. Look at this. Damn. Onko se, menkö me nyt oikein se suunnasta? Nähdään. Kohta nähdään mennäänkö me oikein se suunnasta. Joo, chill. Nyt me... Hei, olisiko tää niinku supersmelteri tää Village? Toivon, että... Sit säästetään kaiket niinku turhat ajalta, että pitäisi ottaa. Me saammehan sitä ihan hullu. Etsitään. Tän nois isommissa taloissa niin sanottu. Siinä talossa voisi olla. Mutta ei, kun tää on Farmin village. Tämä. Niin sen takia ei löydy. No, kyllä. Ei me kyllä lopeta tähän, koska... Tästä just hyvä. Saada. Älä sano mulle.
Se sai armori. Pitäisikö mun... No voitais tehdä Timun pikki nyt. Koska se ei. Se. Pistäis meidän chestiin. Meidän pitäis kyllä järjestellä. Joo. Pitäis laajentaa. Taas. Joo. 4 vuotta. Okei. Annetaan nyt. Ei järjestä. Mä järjestän joku kerta. Tiedät joku teistä katsojista voi sanoa, että Tommi, järjestä chesti, mua ahdistaa. En järjestä vielä. Se tehdään joskus, se tehdään jo. Kauan. On. Tää on vielä 1. Mä ajattelin, että siinä olisi mennyt pitempään. No, eipä mennyt. Täpä nyt. Vai, sori niiskuttelusta. Vähän kylmä. Valottaa sun käy. What? Mitäs teet asialla? Ei vitsi. Se varmaan hakee se... Mikä sen nimi? Iron Gold. Oliko se Jussi vai Matti? Muin. Mehän voitais saada toinen. Se jos... Enää. Pynstön. Voidaan varmuudeksi vetää tätä toi... Tällä nimi. Chill. Sitä tällänäkin. Noin. Nyt meillä on. Vähän niinku olisi. Se. Niin, buketti. Sima olen neropatti. I'm the genius. Okei, no. Shieldi. Sima olen hyvä tässä pelissä. On. Ja nyt. Noin. Näin. Okei, nyt mennäänkö me? Käydään kattoo se Minecrafti. Samalla da. Missä kai? Missä se on? Ja täällä päin se saattoi olla, jos niinku... On. Tässä käy tsiikaille vielä. Tää kor... Tää on sulle uusi. Sä oot Marko. Okei Marko, nyt mä muistan. Sä oot Marko. Iron Golem Marko. Iron Golem on Marko. Mä unohdin siitä videon alussa, kun pelattiin, niin... Mä annoin sille joku nimen, mutta no... Mä unohdin sen nimen. Pikku Viko ja Pikku. Käydä kattoo se Minecraftia, jos löydettäis enemmän timunkea. Se olisi ihan kiva. Tätä joku niinku kohta, mistä mä tajuan. Siitä taisipä olla. Missä se oli täällä?
Piti hakea sitä vettä. Vettä piti. Seikka. Jos. Chill. Aika hyvästi naamia. Noin nyt vettä ja sit se on tää. Joku kameran voi. No niin. Näinkö meidän? Kuoli. Elikkä siis. Tää ehkä. Valoa kansalle niin. Valoa kansalle. Mitä kuolii tästä? Ty. Lalalala. Mun pitäis tänään lähteä Porkoille vähän viettämään viikonloppua. Meidän piti mennä eilen, mutta no. Jää siitä tuu. Tummi. Somesta. Eka se katsomassa. Sen jälkeen. Ironi. Ironi ei voi koskaan olla. Ironia ei koskaan voi. Niin sanois. Lapislaasulia. Se tuolla oli se vesihomma. Taisipi olla täällä. Täällä se oli. Oi. Ennen. Mä oon tyhmä. No joo. Pikku vika. Niin. Mennään eikä meinana. Jos kuollaan niin sit. Miettikää jos me löydettäis joku niinku Enchanted Golden Apple. Diamonditkin olisi ihan kivoja. Hyvä, jos me löydettäis ollenkaan mitään. Tarvitaan puuta. Koska jos me otetaan tortsikoita. Tarvitsen tortsikoita. Ja hitsin tortsikka. Tommi, tortsikka. Mitä? Oh shit. Me jättiin kuolla just äsken. Valoa kansalle. Käydäänkö me täällä? Oikein on käyty. Täällä ei oo. Ja katsotaan tää Minecraftia. Itse asiassa no.
Ehkä me... Nearly fell into... on. Mä vaan... Tää tässä. Tai niin sanotusti. Kattokaa. Stuu. Name tagi. Tortsei lisää. Pumpkin seed. Pull. Kinda curious what's in there. Like, just. Tätä on Mineshafti. Mineshafti tai mikä onkaan. Jos paljastuisi jotain updateita, niin sanotaan. Hei. CD. Golden apple. Oh shit. Pommi voisi jäädä vaan. Come on, oh shit. Valoa kansalle tosta. Mä voisin löytää enemmän timantteja. Hei. Minecraft Jumala vastasi meidän... Olisiko tässä enemmän kuin... Nice! Siinä oli vaan 2, mutta... Ei mitään, siis... Tonne. Okei. No mutta... Otas... Hetku. Tätä alkoi soimaan. Creepy. Voitais No mutta ehkä... Vähän enemmän timantteja. Saako siis paskahalvauksen kun... Paskahalvauksen kun täällä alkaa. God Hero, ui vitsi apua. God Hero Brime tulee polostaa syö. Herobrine se tulee. Chill. Oh shit. Sekin on ne. Käydäpä tsekkaa tää jos löytyis. Timangea. Okay.
Mangea löytyisi. Akusemi. Hop. Sori, jos toi kuuluu tosi lujaa tuommoista. Nyt pistiin sen. Tästä lähtee tietää, että musiikki kuuluu tosi lujaa. Itselläni. Ainakin mulla itselläni se kuuluu tosi lujaa. Reaper on me. Yes. Chill. Näkikö se me katsottiin? Toivottavasti ei. Muuten tulee nouta. Diamonds. Diamond. My diamond. Katsokaa kun joku ampuu. Manero. Mennään vaan syvemmälle ja syvemmälle. Diamond. Kyllä. Diamond. Diamondin metsästys, niin. Jos ei chatti vinkki vitonen, jos te ette löydä kotiin jostain, kaivakaa ylös. Kaivakaa vaan ylös. Siltikään. Ei. What? Nice. Seitsemän. Me voitais... Valon lähdettä.
curious. Niin, kuten mä sanoin aikaisemmin, täältä niistä cave tuntuu. Mikä nattipatti cave. Se oli se joku deltas, kun se halus mennä. What? Pääsen mä tästä reiästä? Mulla on sellainen olo. En mä oikeesti menis minnekään kolootiin. Okei, mennään kotiin nyt. Missä mä mennään varmaan Etheriin. Verran Diamonds. Me oltais pärjätty. Ai diamond. Siinä. Missä on kymmenen? Okei. Nyt etsitään kotiin. Katsotaan. Tai pistää tortseja tohon. Ja mä oon tosi greedy. On lisää diamond. I'm the greedy. Eihän me voida tähän vielä lopettaa. Ei voida. Oh shit. Mitä sä oot? Sä käsiks? Eksyksissä. Valehtelematta mä oon tosi eksyksissä. Mä en löydä tätä. Nää monsterit luulee, että nää pärjää. Pärjääkään. Ne ei tiedä, ne on PvP-mestari vastaan. Miks mä en oo? Min. Koti? Where's my home? Where's my homest? Missä on koti? Koti, äiti. Äidin lämpö. Ai! Se. Eiks te? Hullut väistöliikkeet, nää mulle ei maa mitään, nää jousipyssuu katsomaan. Nopea. Pää. Okei. On täällä päin. He's over here. Onko? Sen taitaapi olla. Ei. Oikeesti. Ei näin. We are gone. Ei löydetä kotiin. Koti. Valon lähdet, kun valon lähde on kaikkialla. Hetkonen. Tultiin tänne. Mä otin Diamondi. On tänne. Se mä oon Nero. Mä olen Neropatti. I am the genius. Missä ihmeessä? Joo. Hei. Koti. Ai. PB sulle. Joo, hei. Me lähdettiin kotiin. Jaa. Hei, mä oltiin ihan eri mieltä. Chillaa. Juu, okei. Nyt mä tiedän missä. Joo.
Paras. Tän. Mistä on niitä tortseja? Mistä on täältä? Nää tortsit on. Here our torches are gone. Okay. Kuollaan niinku. Vähän pimeetä. Vähän pimeetä. Sia. Tää ei oikeesti pääty hyvin. Tää ei tuu päättyy. Se kysy. Turbo. Onkin laavako? On sitä jokin laavako? When in doubt, just mine up. Sä löydät kodin. Tää toka episodi on aika pitkä. Toka jakso on tosi pitkä. Silloin. Kuinka pitkä? Nyt jos mä löydän mut itteni jostain niinku ihan horristen. Se on vähän katastrofis, jos multa kysytään. Ylös vai? Up, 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 up. Vitsi. Vesi vai? Ei kato. Täälläkin oli tarkoitus. Saadin lisää koalia. On lisää poltettavaa. Anna vaan lisää. Anna kivinti. Anna mulle vaan. Anna tuo. Anna. Toski. Tos. Nää. Hei. Ironia. Joo. Jäätä niinku Ironille. Moro. Oh, mulla on jossain. Aavistus, että koti on. Kyllä. Onhan. Kyllä. Tänne. Se mä oon hyvä pelaa. It's over here. Tää on kyllä semi-moodi täällä. Ottakaa koti. Voidaan tappaa pari skeletonia ja mä saan tänään.
Saada hauvakin. Hauva. Hauva. Dogi dogi. Koska mä näytin silloin viime episodissa se hauva. Ovi. Anteeksi. Mennään kotiin. Mennään kotiin. Jai. Äijä, tee jotain. Eiku mä en sulle maksa turhasta. Tää on hyvä biisi. Se on tää. Sillä. Äänet väkää. Todista. Noin. Then Iron sitten 10 diamond. Kultaakin löytyy jonkin verran. Okei. Mä in vähän sekasin. Doesn't matter. Hei! Kiitos jälleen kerran. Katsotte tän Minecraft-episodin. Tää oli osa 2. Ensi episodista en tiedä mitä siitä jää, mutta voidaan käydä tsiikaa Netheria ja kaikkea tollaista. Mutta hei, kiitos kun katsoitte. Muistakaa tykätä ja tilata kanava. Ja nähdään. Adios amigos. Adios amigos.